Joo, tässä Lehmänsaaressa 11. päivä 5.26. Näin kiva kohta. Just rillasin makkarat tos ja tot Hardbear Cideria. Mussalon satama on siinä. Paita ja takki on siinä. Ilman paitaa tässä istuskelen, aurinko paistaa sielläkin. Tuulee vähän tuolta. Ristisaari on suoraan tuolla kaukaa näkyy. Tää on kyllä komia keli kun mikä. Inhottava vähän toi. Tulee tuollaisia puuskia, niin vähän huoltaa inhottavasti. No, ei se mitään. Linnut äsken lauleskel, kun oli ihan tyyni kohta, niin peipposet huutelee mettässä. Pääskysiäkin on kyllä näky, mutta ei niitä ole paljon vielä. Äsken lensi pari kurkiauraa, ei kurkiauraa vaan hanhiauraa.